Jarnon pöllikasa. Mitä siinä oli? Nättiä siellä. Huomenta. Ollaan lähdössä taas pilkille, mikä nyt olisiko 7. päivä toista. 3. talven pilkkireisu mulle ja monesko on Jarnon. Varmaan 20. Pakkasta on 17 ja tää on hyvin poikkeuksellista, että näette mun pilkkikaman päällä tämmöisellä eskimokelilla. Nää tekee semmonen parin tunnin keikka, kello on jo yli 10, niin ollaan ruokatunnin reijällä. Ja paikka on semmonen taas vähän rehevä aika pieni alue pussin perään. Muutaman reijän päiväisyys. Nää kattoo, jos sieltä löytyisi isoa ahventa marssilla. Tietoa on sen verran, että siellä on täkyä hyvin. Oletusarvo olisi, että sieltä jotain parempaa ahventa tulisi. Katsotaan, jos sormet kestää kuvata reijällä, niin tehdään vähän sitäkin. Moro. No niin, jäällä ollaan ja 17 pakkasta ja mulle hyvin poikkeuksellinen keli olla täällä. Yleensä lähden, mutta sovittiin, että ollaan pari tuntia, niin mä kestän tämän jotenkin. Tai sormet kestää, kun ne on aina ihan jäässä. Sen verran pilkkiasusta löysin Motonetin alennuslaarista. Onko tää nyt sitten Jokon Kingi tää puku ja maksoi 110 € housta takki. Kelkkapuku 2-osainen on pitkään etsinyt ja sen verran kävi hyvä tuuri, että kun pääsin kotiin, niin voisin kovasti ihmettelemään sitä, että mitkä helvetin tämmöiset napit täällä taskuissa on punaisia alle. Tää on vielä lämmitettävä. Sopii mulle tällä kelillä oikein hyvin, että saa lämpäri päälle. Moro! Sieltä joku lähti tulemaan, mutta pahaenteisesti näyttää hauelta. Pakittelee vähän. Pysyy tuo vähän reijän sivussa, tosta 2 taajuuskaiusta näkee se hyvin. Ei ole ihan avannon alla ja poistuu näköjään siitä. Poistuu reijältä, eli tosi harkkaa on kala. Ruokatunti olisi just alkanut, että pitäisi olla niin kuin se päivän kohta käsillä. Jarno on tuossa vähän matkan päässä. 100 metrin päässä, eikä sieltäkään nyt vielä ole ainakaan mitään kauheita älämölyä kuulunut. Jatketaan yrittämistä. Joo, tontti haiskahtaa kyllä ihan oikealta. Sivulla kulkee aika paljon täkyä. Avannon alta ne näkyy vähän kiertävän. Jotain pikkuahvenia tuo pohjalla on, niin luulen, että tänään on parin tunnin reisu, niin yhden reiän taktiikalla mennään, että se täky kulkee tässä, niin niin ollaan kyllä varmaan jäädään tähän avannolle. Mä paivustaan, että koska se ahven kulkee ohitteen. Näyttäisi aika passiivista olevan toi kala, toi pienikin, mikä tuo pohjalla on, mutta yritetään. Ja paikka on tosiaan semmonen, tuossa on vähän syvempää tuossa keskellä, semmonen juotti ja aika rehevä perukka täällä. Kans suojainen Lahden pohjukka, missä on savipohjaa, niin kyllä täältä pitäisi sitä ahventa löytyä. Sitä parempaa. Toivotaan, katsellaan. Uusi tontti on tietenkin taas. Kalan näköinen edes tuli näytöllä. On tosi passiivista kalaa ollut. Vähän pudotan silmille ja lähtis herkuttelee. Jarno tuolta sai jonkun 200 silloin live mukana ja sanoi, että siellä isoja pyörii, kyllä se on tuossa 100 metrin päässä. Ja kuten kuvasta näkyy, nämä on tosi juustopäät tuulella. Koitetaan vanhan liiton nyppyä. Ei auta mikään. Mennään vielä silmille.
Ei. No, jätetään tuohon vähän alemmaksi. Kohta ottaa vähän kilpailuaskeleita ylöspäin. No niin, se olisi päivä täysin. Autossa ollaan jo kotimatkalla, kello on tässä 2:30. Siellä meni kala aivan täysin passiivinen. Tai se oli koko päivän ihan helvetin passiivinen, ei ollut mitään mä en saanut itse asiassa, en nähnyt yhtään isompaa kalaa. Muutama oli siinä ruokakoon kala kävi siinä nousuja, mutta ei, oli tosi jurosia pohjassa. Jarno toi muutama. Joo. Pari semmoista ruokakokosta appia. Ja näin kuitenkin. Niin ja näin, semmosia aika hyviä pöllejä. Sulla oli siis live oli mukana. Joo. Joku 20 semmoista, ainakin puolen kilon kalaa. Kyllä niitä siellä uiskenteli. Kierteli avannot kaukaa. Kyllä. Oli ihan helvetin passiivista. Ei muuta, koitetaan huomenna uudestaan. Moro. Aha, se on treffien ensimmäistä jääpäivää tässä viettämässä. Vähän näiden kameroiden kanssa se temppuilu, kun uutta kaikkea hienoa nyt käytössä. Teknisiä ongelmia sanotaan. Digitalisaatio minä. Yhteensopivuus on vähän heikko. Toinen reikä vasta tälle päivälle. Nyt tällä, en tiedä näkyykö liven näytöllä. Nyt on 4. Tuolla on tuommoinen ahven porukka pohjassa. 15 metrin päässä. Hissukseen tulee pilkkiä kohti. Ne kalat, mitä tähän mennessä nyt on näkynyt, niin aika apaattisia. Liikkuvat tosi hitaasti. Mutta katsotaan, kello on nyt vasta 9:15. Se alkaa se aktiivinen aika vasta nyt ole. Täällä olisi ihan hyvän kokoista ahventa. Eivät. Kääntyvät näköjään takaisin. No. Tää on sitä uutta jännää. Hyvän kokoista kalaa nyt tuo. Ja liikkuvat niin apaattisesti. Eikä auta pilkin vaihtokaan mitään. Aika vauhdikkaasti tää ahven tuli tuolta 15 metrin päästä. Nyt löi jarrut kiinni tohon. Niin kauan kun pilkki heilu kunnolla, niin houkutteli 4 metrin päässä jarrut kiinni. Tää kyllä sieltä painui ihan pohjaan, sitä varmaan saisi haettua. Johonkin häippäs. Taisi painua tuolla mennä. Meillä ei ole kelvannut tänään mikään. Joo. Se kävi 4 metrin päässä katsomassa. Pois, väärä täky. Asuritreffien toinen päivä mulle jäällä. Vielä on semmosia olosuhteita, että pystyy olemaan meillä varpailla ja sormilla. Mutta jotenkin voisi paremminkin tämän ajan varmaan viettää, jos niin tuohon kalamäärään ja tämmöisen kalojen aktiivisuuteen niin kuin vertaa. Mutta ei kai tämmöisen mökkihommissa nyt kauheasti muuta harrastetta kuin lähtee jäälle, jos keli antaa myötä. Kala on aivan jumissa. Se on ollut nämä kaikki 3 päivää jumissa. Yksittäisiä, mutta hyviä kaloja tulee. Yli 40 kalaa tullut paljon ja 45-nenkin. Ja mulla on joku 1,20-senttinen appi ja sekin tuli eilen ensimmäistä reikistä. Täällä ei edes kalatu avannut. Tämä on vaan nyt niin mahdoton tilanne. Ei liiku, se on tosi apaattista. Ja
Ei tässä ole vaihtoehtoa. Mitään et voi niille tehdä. Tämmöstä on taas hurjonginta. Eikä tässä kyllä varmaan auttaisi nyt enää. Vaikka olisi mormuskat sun muut, kun ei reijän alle tuu kala. Nytkin on tänään ollut mulla niin 12 metriä lähimmillään tullut. Siinä ei paljon kikat auta. Eikä kirkat. Jaana sieltä on yhden nätin ahvenen saanut ja muut on pimannusta vielä. Parille tonteille opastettiin uutta sakkia, niin katsotaan mitä sieltä tulee. Oma moka, mutta on sen verran pitkällä paikatettu mökiltä. Eikä völmiehenä näillä keleillä viittä paljon. Täällä on kumminkin 20 senttiä lunta ja ahtio painaa norsun verran nykyään. Ja homma jatkuu. Eipä juuri muutosta tilanteeseen. Ollaan samalla Lahtialueella oltu. Hyvin maltillisesti liikuttu, jos kartta nyt näkyy. Olen tehnyt kuin 4 reikää tänään. Sitten tänne matalampaan tullaan. Sen takia otin kuvan tähän myös esille. Karttaa katsottu. Ja sitten kalapaikkaa. Meidänkin suunniteltiin tulevan ne itse. Niin siellä on se. Rohkeasti vaan kannattaa mennä. Vähän karttaa uhmaten. Ei ei tarvitse tehdä kuin yksi reikä, niin näkee mikä se on. Tästä pitäisi mennä vielä pari metriä matalaan. Jos sitä kaloja toivottavasti on. No 7 vettä ne ongittuu ja se silloin tällöin liikkuu. Lumipyry äsken alkoi, niin sillä hetkellä yhtäkkiä aktivoitu ahve ja sitten nyt 2 kalaa. Ei kerennyt kamerat mukaan siihen lähteä. Oli vähän niinku sokki ja ahve. Tutkikaa paikkaa. Mutta kartta mitä sanoo. Mikähän liettää on kaverin nostama. Sitä 7 senttinen ehkä. 10, 20, joo, 10. Pienempi kyljessä. Nyt tulee pätkä. Ollaan siinä äskeisellä paikalla, missä sitä karttahommaa sanoi. Ilmestyi 2 ahventa tuossa 7-8 metrin päässä. Hyvin hiljaa liikkuvat. Tässä oikein uskalla. Tasurikin näkyy 3 metrissä vähän alle. 7 metriä vettä. Näette kuin apaattisesti tulee toi. Tulee nämä ahvenet perä, ei näin isoja ollut. Mutta liikkuvat ihan niin kuin halvaantuneet. Ei vaan tehdä kerta kaikkiaan mitään. Muutama minuutti takaperin tein pitkä houkutusvero, sen jälkeen ne on ilmesty tonne. No sillä tuulella nyt tänään ollut nuo kalat. Ne ei ole kärsinyt oikeastaan mitään. Katsotaan sitten, jos ne tuohon lähemmäs tulee, jos ei ne sitten rupea reagoimaan, niin tehdään jotain. Kyllä nämä niin hitaasti liikkuu, että ihmettelen, jos näistä jotain. Kato, kyllä tuo toinen meinaa näköjään vähän, otti vähän suuntaa ylöspäin. Pienenä sivukommenttina, niin tuo vasemmassa nurkassa ajaa kohta päästään makkaran paistamaan. Äsken sanoin kaverille, huusin tonne, että sit saa syödä, kun on seuraava kala tullut. Voi olla, että tässä tulee nälkä. Ei ne kauheasti tehdä pientä keinutusta, mitä ne reagoi. Ei mitään. Nyt teki jonkun nopeamman liikkeen. Otetaan puoli metriä alemmas, mennään hiljaksi. Vähän napautellaan. Nyt takimainen. Kato, nyt lähti nouseen. Joo, nyt otti vauhtia. Tämä on sen näköinen, että tää tulee kyllä iskuun. Molemmat. Vaan ei. Pieniähän ne on, mutta tuli. Ai, pienen pusun anto. Hyvin pienen napsu. Siinä se. Ei kukaan muuta ollut kuin minä sekin. Riittääkö se nyt koko säkki? Tuo on ehkä iso, en tiedä. On se iso, kun se katsottiin silloin. On kyllä aika hyvä.
Saatana tyhmä, täällä on monta kertaa jääty 10 raamasta kiinni, se pölkky on verestänyt se. Idiootti. Saatana ei saa. Kilo 30. Onneton paskia. Laitapas vähän. Pannahan pieni. Oikein. Niin jos ei muilla ole. Millä tuli tuo kala? Mistä? Millä tuli ja Salakanahkainen paska 8 senttinen. Mormuski on valmistaja? Kärpäsen toukolla ja Kuopiolainen. 3 metriä. Niinpä tiedosta. Älä vittu. Kelvannut. Älä kysy savolaiselta. Kellään muilla ei ole mukana. Oliko se harjalle, ettei ole mitään väriä? Ei mitään. Ei mitään, aivan. Ihan natural moi. Jos oli yhtään heijastusta, kun oli aurinkonikeli, niin hylkäs. Ne liikkui ihan hyvin. Eli palkintopuntareita on. Niin, mutta toi veresti. Mä otin ilman verestystä painin sille. Palkintopuntarit saat. Joo. Oli kilo 300 verestetty. Palkintopuntarit saat valita tuolta pakeista ja mä tein sellaisen poikkeuksen tänä vuonna, että saat valita myös jonkun muun valmistajan puntarin, mä kuittaan sen. Saat ottaa ihan mitä haluat. Muu valmistaja, siellä on 2 valmistajaa. On täällä on 3 ainakin. Kuka on 3? Ja myös neljäskin. Niin. Totta. Niin ja millä nyt ootte pilkkinut? Ja sit kun tulet tonne, niin myyntipakeista mulle, että omat rasit on auki nyt. Se on totta. Rommipullo. Ne ei oo kaupa. Joku ne täytyy vetää. Mut Jos mä tarjoan rommia. siellä on mun 2 omaa rasia ja lopuomen, saa hakea sieltä. Niin. Ja siinä on Ismon pilkkejä on tossa myös, niin siitä voit valita, niin mä kuittaan pois. Siitä saat ottaa yhden. Sun rasiasta ja... Mun rasiasta Ismon rasiat on tossa. Pekalta voit Se on ottaa. silleen, että Ismorta ei sun rasiasta ja jonkun toisen. Eli 2. No saat 2. Niin. Tai Pekan, ihan sama. Mä olin tänä päivänä Petterin kanssa otettiin halit, että kilonen meni rikki, mä olin tyytyväinen. Ja sitten Jaana tuli iltapäivällä, että sulla on varmaan voittokala. Mä olin, että mitä paskaa. Mä olin ihan varma, että se on joku Janne tai Samuli, jolla on 49 senttinen taas tuolla. No, olisiko nyt taas vähän se tunnelma vääristynyt, kun niin. Täällä on semmosia hölmöjä kommentteja ollut tänään pöydässä, että ei se saanut kuin 3 kilosta tänään. Ja mutta Petteri onkin siinä vieressä kuitenkin. Ei tiedä, voi se jättänyt nyt. Mulla on kilo 200. Sulla on hyvät kalat. Täytyy muistaa, että nämä kisat on voitettu joskus myös 0,5 kilon kalalla. Että... On kyllä kovaa tekemistä. Kaikki puoli kaikilta. No, joskus se tuuri käy. Ei muuta, onnet. Samuli sanoisin Annetaan vielä pienen. Sitten kamera kiinni. Joo. Yksi semmonen oleellinen asia, kun näette ison ahvenen kalastajia pilkillä, niin tuolla näkyy yksi kaveri, niin kun te menette sinne reijälle kyseleen siltä jotain, niin jättäkää se kelkka tonne vähän kauemmaksi. Sitten kun te lähestytte sitä kaveria, niin voitte vaikka vähän toppailla siihen ja huudella, että voiko tulla. Koska hyvin usein käy ne, kun se ison kalan parvi on siinä alla, niin siihen tulee parhaimmillaan kelkalla reijälle joku tai jopa autolla kysyyn, että tuleeko kalaa. Niin siihen ei ole kuin yksi vastaus. Ei tule enää. Eli ne monesti lähtee ne isot ahvenet siitä kiittää. Meillä on semmonen hyvä tapa, että kun tullaan toisen reijälle, niin vähän huhuillaan. Ja jos sieltä niin se toinen on sillä, että siellä on isoja kaloja just tulollaan, niin se nostaa käden pystyyn, näyttää niin kuin, että älä tuu. Mutta nyt meillä on siellä rillitulilla, niin nyt mä oletettavasti voin sinne mennä. Kyllä mä silti huudan ja kysäsen, että mennäänkö.
Onko mitään? Petteri, onko siellä mulleja? Ei mulleja ole. Okei. Sillain ei häiritä sitten sitä hetkeä, jos siellä just sattuu olemaan joku hyvä kala. Mutta me ruvetaan rillaan, niin katellaan. No nyt otti kiinni. Mitä filekalaa? Ei kun vihreä. Vetää nyt tässä ralliin. Tasuriralliin. Nyt tuli iso parvi. Nyt ampuu niin perkeleesti tuolta helvetin kaukaa kympistä. Tule. Kato, nyt ampuu nätisti. Ja ihan jarrupohja. Ei. Nyt kävi kiloappi. Kauhea kiihdytys ja jarrupohjaa ja tässä on useampi nyt niitä. Halo härö! Halo härö! Ei käynyt raapasemassakaan. Sieltä tulee joku taas. Nää pienempi. No nyt kävi raapasemassa, mutta ei. Nää on kyllä paremman kokoista tappia kaikki nyt tässä. Tule. Kauheet vauhtia pois. Tuu varovasti, täällä on kiloappeja nyt luukulla. Ei perkele! Häh? Joo, tulee ihan tommosia pikkupusui. Tuli tännekin parvi. Tai sit tuli vaan 2, mutta ihan hyvän kokoisia kuitenkin. Ei kun pieni raapasu vaan. Siihen samaan valokuoreeseen, siihen hyvin vaaleeseen. Kävi saakelimoinen kala tälläämässä. Ei saatana, pieni pusu. Tulee lisää. Ei kun pieni pusu vaan. Otti siitä ihan kannen alta. Ja samanlaista. Mulla on nyt se ruoka-appipäivä.
helvetinmonen parvi. Tätä 30, vähän reilu. Taas uusi kala kun tuli, voisi lyödäkin. Ja löi kans. Tää on varmaan päivän suurin. Juu, eikö se on samaa 35. 104 millinen realkuoren rokkaa. Nyt rupee kalaa tulemaan, kun rupee lunta sataa. Oli iso saatana, mutta irtos. Ja vielä kattoon parvi alla. Ei vittu näpy vaan antu. Ai vittu kun tulee vaan tärppejä. No nyt on ainakin. Vittuja irti. Ei kun kuore. Reaalikuore 104. Ei kun vanha. Tai on tää nyt aika uusi. Tälle vuodelle tehty. Just kärkisin kiroon, että on tää vittu hölmöläisten homma. Joo, aamu. Nyt on ruokatunti. Just syöttiin kello 11, varmaan puoli 12. Taas napsahti normaaliin aikaan. Ja uudessa vesistössä ollaan. Jarno ja Petteri on tuossa takana, siellä rupesi kans näkyy kaloja, että joku parvi tähän pyörähti. Siinä olisi pari aika komeita pjullikkaa, mä siitä parvesta sain. Enempää ei tippunut. Siinä molemmat kilon yli menee. Otetaan tosta vähän. Ne oli tää rontti 40 kaloja. Ihan nättiä. Katsotaan, jos parvi tulee uusiksi, pyörähtää kohta. Niin taisi tulla semmonen ainakin puoli tuntia lisää peliaikaa. Niin katellaan, moro.
Vaihto muikkuun, niin otti. Ah! Yksi on jo tulossa. Ja hylsy. Ei kelvannut. Just nosti vehkeet ylös, niin sitten ilmestyi ruudulle kalaa. Mutta nämä on näköjään vähän passiivisempia kavereita. Ei mitään reaktioa. Ainakaan vielä. Katsotaan, nyt sieltä lähti vähän lisää tulee. Tuossa parven mukana. Ei. Kyllä meni nyt juustopäähän näköjään. Joku lähti. Ei. Hyvä parvi on alla, mutta ei. Taitaa olla vähän pieni. Eräs hakee ne sieltä pois, ne on reunalla jossain. Tommonen kikka, katsotaan jos toimii. Ei, kyllä nämä on pieniä. En takoon nää siis ruokakaloja, mutta ei oo juntikoita. No niin joo. Elikkä syönti kesti puoli tuntia ja nyt se loppu mulle riittää. Mä sain 13 lähelle kilon kalaa ainakin. En tiedä, ei oo vaakaa mukana. Nättiä 4344 käydään tosi Jarnon jutulla vielä, se huutelee tuolta, että siellä näkyy livessä vielä kalaa, mutta tässä ainakin loppu syöminen ja tossa on ihan tarpeeksi mulle kalaa, niin no lähtee varmaan Petterin mukana ruokakaloiksi, kun se täällä vähän harvemmin käy, niin saa viedä ne mennessään, niin mennään tuohon Jarnon pakeille vielä kattoo mitä siinä on. Moro! No niin, täällä on Jarnon pöllikasa. Mitä siinä oli? 45 ja 43 ja varmaan 40. Voi olla vähän enemmänkin. Hyvät kalat. Petterillä on ollut ruokakalapäivä. Mikä sulla on paras tänään? En mä tiedä, varmaan tää 3,5. Aika tasaisesti 3,5 varmaan kaikki melkein. Joo. 3,5 on kuulemma siellä suurin piirtein tasaisesti. Taas oli ja nyt tulee kuulemma iso. Älä liiku. Mä hiipin, mä koitan saada sitä nauhalla. Ampuu jo tuolta 18 metristä. Ei tuleeko? Uskalla liikauttaa. Täällä on kaiken maailman pilkkejä, ei pysty astumaan. Ei siis jätä mihinkään tuo. On hyvän kokoinen kauppa. Hyvä, tuossa mun reijällä kävi äsken pari parvea, mutta ne ei lähtenyt pohjasta enää nousee. Mä lopetin päivän. Mutta tässä oli taas, eli koitetaan saada se pikku palaveri siitä etsimispaikasta ensin julkaistua, pannaan sitten näitä, niin eli nyt käytiin Nyt rupee kalaa tulemaan, kun rupee lunta sataa.
torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Eli 4 päivää, 2 päivää pummia, 2 päivänä hyvät kalat. Niin kaikki on ollut uusia tontteja ennen käymättömiä. Niin se on ihan mahtavaa hommaa. Näitä lisää. Koitetaan jakaa ja jatkaa, kun keritään kalalle. Moro.